Olipa kerran kaupunki. Ei, odottakaa, erotan vielä kyllä. Eli koko päivän aikaa tehtiin Näin, eihän sitä aina ole. Nyt jossain itärajalla asui karhu. Joo. Ja silloin oli pohjaton nälkä. No, samassa kaupungissa asui myös uusia perhe. Jo tää toimi. Siihen aikaan pilvet oli kauniita. Lokit lestuvessa. Kesät oli kuumia. No entäs talvet? Ne oli kylmiä kuin Siperiassa. Tietysti kylmiä niin kuin aina ensin. Hei, kuule, yritei nyt. Yritei. Skarpa, hei. Sen. Jos nyt. No. Tämä on syrjäinen pikkukaupunki, jossain hevon helvetissä, tai ainakin lähellä Venäjän rajaa, joten kyse on ehkä samasta asiasta. Joka tapauksessa täällä kaikki saa alkunsa. Tai jos siellä on meidän menneisyys, niin mistä se on tullut? Ja mitä sen jälkeen on? Jossain ja mitä on lopun takana? Ja viikon eväät sille matkaan. Ethän kärjistä kuule. Kulttuuri on sana, ja sillä on monta merkitystä, mutta voimisteluun sitä ei voi yhdistää ymmällä tahdollakaan. Jorma on oikeassa. Pojat on oikeassa. Kauhean umpimielinen asia. On kyse... Älä käy käsiksi. Älä kuule käy käsiksi. On kyse luonto-ohjelmista. Jorma, apua. No nyt taittais käsiin. Pojat. Rauhoitutaan nyt. Ja tiedoksi, onhan myös ruumiinkulttuuria. Variksen lentämiseen, niin mä sanoisin, että jos laitetaan tällaiset kunnon eväät, meetpurstileipiä, viikon eväät sinne reppuun varikselle, niin jos on metukkaleipiä ja litra maitoa ja perunata jonkun verran, sanotaan kilon pari ja voita. Eihän tuo nyt ole. Niin kyllä se viikon niillä varisilla. Mitä selvetin järkeä? Eihän tuossa on nyt ollut hevon perisseen järkeä. Varikselle eväät ja anna mun kaikki kestää ja selkäreppuun laitettais vai? Siinä ei oo musta mitään erikoista. No nythän tällä jotkut puhuu kun ilman alan leukaa, että ihan hölmöjä juttuja kuulee tällaisen aikaan. Tässä on nyt muuttoaikaa menossa ja me täällä puhutaan ihan niinku päätöntä paskaa suorastaan. Eihän tuosta nyt ota mittoja, pojat, että hanhimaistissa olisi. No, onko hanhimaistissa, jos on maistissa? Eihän sitä nyt tarvii ihan pehmeitä puhua, kun ilman alla leukaa täällä jotkut nyt puhuu juttuja. Ihan niinku, jos päättäkää häntää tässä. Kyllä Jorma on oikeassa sataa olla, ei tästä kuka sitä tietää kaikkea. Kyllä variksen eväät on laitettu. Sotaikana laitettiin varikselle usein eväät. Selkäreppu, tukevat selkäreppu ja siihen paketti voita. No esimerkki. Tässä kohtaa ohjelmaa mä voin vetääkin oman värssyn, jonkun oma kirjoittaman oikein reippaan. Ei, poikki. Poikki, ei tästä mitään tule. Nyt pidetään pieni breikki ja katsotaan mitä tämän ohjelman kanssa. Tehdään pillate koko hyvän ohjelman idean hölmöilylle.